Okei, moikka kaikille. Nyt minulla oli semmonen idea, tai niinku tuli semmonen tänään, että minä aloittaisin tämmöisen videosarjan, jossa minä siis kertoisin noita erilaisia kauhutarinoita, mitkä saattaa olla joko tunnettuja, tai sitten vähän semmoisia niinku ei niin tunnettuja. Ja siis pääasia tässä on se, että nämä tarinat, mitä minä kerron, niin minä on kuullut minun niinku kavereilta. Jotkut näistä niinku on ihan niinku oikeita, tai niinku oikeasti tapahtunut, kuten vaikka minun kaverille tai jotain. Ja sitten muut on taas semmosia niinku, että ne on vaan niinku keksittyjä. Että joo, aloitaanpas sitten tää tarina. Okei, tän tarinan nimi on Pinkit kädet. Tyttö oli jäänyt yksin kotiin, kun vanhempansa olivat lähteneet illalliselle heidän kavereidensa luokse. Tytön vanhemmat olivat sanoneet tytölle, että hän saa mennä videovuokraamoon ja vuokrata sieltä jonkun leffan, ettei hänelle tulisi vaan tylsää. Tyttö sitten meni videovuokraamoon ja meni katsomaan ensin niitä lastenleffoja. Hän katseli niitä jonkin aikaa ja ajatteli vain, että olen kyllä jo 14 vuotta, että en mie enää tämmösiä lastenleffoja enää katsele. Se sitten niinku päätti mennä katsomaan vähän niitä vähän vanhempien leffoja. Se tyttö sitten päätyi sinne K18-leffojen osastolle. Ja se tyttö niinku alkoi selailemaan niitä leffoja, vaikka se tiesi, että se ei voi vuokrata niitä, koska sillä ei ole ikää niihin. Kun tyttö oli siinä vähän aikaa niitä selaillut, niin se löysi niiden kaikkien muiden leffojen joukosta semmosen DVD, mikä se on ne kannet, niin semmosen. Se oli semmosen niinku DVDn. Sen niinku kannet oli täysin punaiset. Ja se tyttö vaan niinku, sillä vaan niinku kiinnostus heräsi tosi paljon siihen, että mikä tuo on. Siinä ei lukenut ollenkaan mitään. Ja niinku se erosi niistä kaikista muista leffoista tosi paljon, koska se oli täysin punainen vaan, siinä ei lukenut mitään. Ja kun tyttö katsoi sinne niiden kansin sisälle, niin hänen ihmekseen siellä oli se levy sisällä. Sekin oli täysin semmonen punainen. Ja hän ihmetteli sitä todella suuresti, että minkä takia se levy oli siellä sisällä, koska yleensä levyt otetaan sieltä kansista pois ja sitten vasta kassalla laitetaan sinne sisälle, ettei kukaan vaan varasta niitä. Ja tämä tyttö sitten katteli ympärille siinä jonkin aikaa ja sitten sujautti kansion hänen takkinsa sisälle. Ja lähti kaupasta ja ajatteli, että mikäköhän tän leffan juttu, että mitäköhän siinä tapahtuu. Nyt kun se tyttö meni kotiin, niin se laittoi innoissaan sen levyn tuohon DVD-soittimen sisälle. Tyttö avasi telkkarin ja meni istumaan sohvalle. TV-ruutu oli muuttunut täysin punaiseksi. Tyttö ihmetteli sitä, mutta ei antanut sen häiritä, vaan odotteli, että siinä tapahtuisi jotain muutakin. Mutta sitten alkoi soimaan aavemainen laulu. Pinkit kädet löytävät maailman. Pinkit kädet löytävät maanosan. Tyttö ihmetteli laulua ja minkätkään siinä ei näkynyt mitään kuvaa. Tytön kiinnostus vaan heräsi enemmän ja enemmän, joten hän jatkoi katsomista ja laulu vain jatkui. Pinkit kädet löytävät kaupungin. Pinkit kädet löytävät kadun. Tyttö alkoi pikkuhiljaa pilottaa, sillä hänellä alkoi tuntumaan kylmiä väreitä niskassaan, kun hän kuunteli tuota avemmaista laulua. Mutta tyttö päätti jatkaa. Pinkit kädet löytävät talon. Pinkit kädet löytävät oven. Nyt tyttö alkoi todella pelottamaan,
sillä hän kuuli ovelta askeleita. Ja ihan kuin siellä olisi ollut joku. Tyttö yritti jo peloissaan sulkea telkkarin, mutta telkkari ei mennyt kiinni. Sitten tyttö yritti ottaa levyn pois DVD-soittimasta, mutta DVD-soitin ei toiminut. Ja kun hän yritti ottaa töpselin pois seinästä, telkkari siltikin pysyi auki. Ja avemainen laulu vain jatkui. Pinkit kädet etsivät tyttöä. Nyt tyttö juoksi yläkertaan huoneeseensa ja lukitsi oven. Hän meni peiton alle ja tutisi siellä ja pelkäsi, että mitäköhän hänelle seuraavaksi tapahtuu. Tyttö kuuli päässään sen pelottavan laulun. Laulu jatkui näin. Pinkit kädet löytävät portaat. Pinkit kädet löytävät huoneen. Pinkit kädet löytävät uhrin. Pinkit kädet löytävät kaulan. Pari tuntia myöhemmin tytön vanhemmat tulivat kotiin. Hänen vanhempansa etsivät ja husivat tytön nimeä, kun se päätyivät katsomaan tyttöä tytön huoneesta. Siellä tyttö makusi sängyllään, puristettuna, ja hänellä oli pinkit kädenjäljet kaulassaan. Ja kun vanhemmat olivat hyvin järkyttyneitä siitä näkemästään, he huomasivat, että tytön kädessä oli pieni lappu, jossa luki Pinkit kädet. Okei, siinä oli tää tarina ja minä siis oon oikeastaan kuullut tämän mun 2 kavereilta tämän tarinan. Ja siis, kun siitähän on todella monia versioita tästä tarinasta. Joten minä nyt ainakin päätin kertoa teille tämän version, minkä mä siinä oon kuullut. Siis ainakin mun tietääkseni on monia versioita, kuten vaikka semmonen, että tyttö löytää joltakin vanhalta katumyyjältä jonkun levy ja sitten siinä soi toi sama biisi. Mutta siis joo. Tässä mitäs tykkäsitte tästä tarinasta ja haluatteko, että minä kerron näitä lisää ja jos ette kuullut ennenkin tätä tarinan, niin kertokaa ihmeessä tuolla kommenteissa siitä ja niin. Joten tykätkää tästä videosta, kommentoikaa. Älkää tykätkö, jos ette oikein tykkää musta tai mun videoista. Ja jos haluatte nähdä lisää tämmöisiä videoita takaa muuten vaan mun pelleilyä täällä YouTuben puolella, niin tilatkaa ihmeessä mun kanava.